Peace out, euforia. Mä pidän tätä mikkiä nyt kädessä. Mä oon tässä väsynyt ja ajattelin mennä nukkuun, mutta mä ehkä tarkoitan jotain tämmöistä, että jos sä kuuntelet esimerkiksi sen Inna Hot-biisin, niin siinä on selkeästikin... No, nyt mulla on tämmönen laiskakikki täällä. Otan ton kovalle. Kikki on täällä. Toi on nyt pois päältä. Mut idea on tässä tämä. Otin vaan jonkun laiskan kikki äsken. Valitti randomilla. Toivottavasti toi mikki nyt kuuluu oikein. Anyway. Niin tämmönen parallel. Jota vaikka viereiseen raitaan tai johonkin. Minkä näköinen ohjelma sulla sit ikinä onkaan siellä nyt käytössä. Mut niin kun... Tässä on ideana tämmönen, niin kuin, tässä on esimerkiksi tapesaturaatio, niin kuin mistä mä puhuin. Ja mä käytän täällä tämmöstä presettiä kuin Drum Smash. Ja se limitoi sitä myös pikkasen, ja se lisää siihen paljon saturaatioa. Ja kuuntelepa, miltä se kuulostaa sen kanssa. Pelkästään toi Ferric TDS on päällä. Tää on ilmanen. Tää on ilma. Mut idea tässä on vaan se, että blendataan se sinne alle, semmoseks mausteeks, ettei sitä tuu ihan noin likasta. Esimerkiksi tolleen. Ja kuuntele ilma. Se lisää siihen pikkasen semmoista potkua, se leikkaa silloin paremmin sen miksauksen läpi, se on siinä vaan se idea. Ja sitten ihan vaan vaihtoehdoksi halusin näyttää, niin Neutronissa on exciteri ja sieltä pystyy valittamaan tapepuoleen, kuinka paljon se säröttää ja mix leveli voi olla maksimissa, koska sä täältä säädät sitten taas kerran sen mix leveli. Neutroni kuulostaa tältä. Tiedätkö se edelleenkin, jos sä kuuntelet sitä Inna Hot-biisiä esimerkiksi, niin siinä on oikeasti vähän tarkoituksella haettu semmoista likasta kikkisoundia. Se just siksi, että se leikkaisi paremmin läpi. Ja voi olla, että tämän tyyppisiä paralleleja voi olla enemmänkin sen tyyppisessä biisissä. Ja sit sieltä haettu jotain. Niin kuin millä se leikkaisi läpi tai jotain muuta vastaavaa. Kashmir Essentialsissa on tapesaturaatio. Siinä on kick-puoli erikseen. Ja mä en tiennyt mistä nuotista tää tulee, mutta täällä pystyy subiakin lisää. Mut mä en nyt tee mitään muuta kuin lisään tuota tape-saturaatioa. Sit se on tässä kyseisessä plugarissa tämmönen. Voi lisätä vähän täältä, katsotaan. Mun mielestä tää ei oo kauhean lämmin, et siksi mä en oo tykännyt tästä tapesaturaation oikein ite. Verrataan vielä niitä kolmea yhtäaikaisesti. Mä blendaan tän eka. Vaikka tolla tasolla. Mä laittaisin jollekin tommoselle volyymille. Kashmiri. Se rupee tossa jossain kuulee. Mut ne on vähän eri soundisia kaikki. Mut se idea on just vaan sellainen pieni blendaus, niin se lisäisi sitä energiaa. Ja mikä sun kikkiprosessointi täällä oli? Ihan vaan pohjia hiukan leikkasin läpällä. Mä tykkään ton ihan viimeisen tumpin tiukentaa tuolta, et johonkin 2-5. Jotain tämmöstä. Yläpäätäkin mä ihan vähän tolleen joskus leikkaan, mutta se ei se välttämättä ole tarpeen. Oli vähän tämmönen laiska kikki, ja muutenkin kikki on ehkä vähän likainen. Mut ei se aina tarvi olla niin puhdasta. Kaiken ei tarvi ainakaan olla ainakaan ihan puhdasta. Se on jännittävämpää, että niin kun on sellaista niin kun pientä likaisuutta joissain elementeissä. Eihän sitä nyt tietysti kaikessa voi olla ihan hirveästi saturaatio, mikä kuulostaa hyvältä. Kyllähän toi hyvältä kuulosti toi sun miksaus, ei siinä mitään. Ehkä jotenkin on itse tottunut siihen, että kikkiä, niin kuin esimerkiksi Snareekin kannattaisi miksata. Mä oon ehkä vanhoissa biiseissä miksannut vähän laiskaksi Snareen. Mä oon ruvennut keskittyä siihen enemmän, että ne hittaa. Mutta ei mulla sen kummempaa, että työn iloa ja miksauksen iloa sulle. Ei mulla muuta. Peace out.